Tällä kertaa erikoisvieraanamme on golfkunkku Mikko Ilonen. Tervetuloa. Kiitos. Golfvuosi on käynnissä. Sulla on kautta jo takana 4 kisan verran. Miten sä luonehtisit tähän asti nähty? No, se on ollut aika nihkeä alku. Että viime vuoden loppu oli oikeastaan, niin kuin, jos puhutaan siitä viime kaudesta, niin ne finaalikilpailut oli sitä nihkeintä peliä oikeastaan koko vuoteen. Ja se jatkui vähän sillä linjalla, että se joulukuun paussi sitten, mikä tuli sen ensimmäisen kilpailun jälkeen, mitä aloitettiin uutta kautta, niin tuli hyvää kohtaa ja sai vähän pattereita ladattua ja sitten uutta lähtöä uuteen kauteen. Ja se, että alkuvuosi ei tuloksellisesti ollut mitään ilotulitusta, niin se ei tarkoita, etteikö tilanne olisi niin kuin ihan kohdillaan, että suunta on ihan hyvä. Ja nyt sä oot käymässä kotikulmilla Lahdessa. Mikäs just nyt kaudessa on tilanne, miten homma jatkuu? Mä oon ollut nyt viikon kotona ja vielä on toisen viikon ja sitten lähdetään. Pakataan koko bändi tuosta noin Floridaan ja ollaan pitkällä Amerikan reissulla. Siellä treenataan ja pelataan muutama kilpailu ja lähetetään perhe takaisin kotiin tuossa maaliskuun lopussa. Ja sitten mä jään itse vielä samalle retkelle. Pelaan siinä sitten kauden ensimmäisen majorin samalla ja tuun sen jälkeen kotiin. Avaas meille maalikoille vielä vähän sitä, että miten golf-ammattilaisella toi kalenteri elää? Kuinka pitkälle suunnitelmia voi tehdä eteenpäin? No kyllä tällä hetkellä mun vuosi ollaan katsottu niin kuin paperilla sillä lailla jonkunnäköiseen muotoon. Ja sitten se elää sen mukaan, miltä tuntuu missäkin vaiheessa. Ja mä saatan tehdä aika nopeitakin päätöksiä, että en mene tonne, vaan lisään tonne. Ja nopeita muutoksia tulee. Ja se tässä meidän niin kuin touhussa on hyvä, että oikeastaan kukaan muu ei ole sulle kertomassa, että sun pitää pelata nämä tässä järjestyksessä, vaan jos musta tuntuu, että mä haluan pitää kuukauden paussin nyt, niin mä voin pitää sen. Ja se on oikeastaan, se tässä hommassa on parasta, että sä oot itses pomo. Ja kisoja ympäri maapalloa, matkustelua on paljon. Minkäs verran sä muuta urheilua ylipäätään tuossa ehdit seurata kyljessä? No kyllä sitä on seurattu vuosien varrella tosi paljon ja nyt tänä päivänä vähemmän ihan senkin takia, silloin kun ollaan perheen kanssa samassa paikassa, niin TV:stä ja muista tiedotusvälineistä tulee sitten vähän erinäköisiä ohjelmia kuin esimerkiksi jääkiekkoa tai muuta urheilua. Että, sitten se menee nopeasti Twitterin tai Facebookin kautta, näkee jotkut niin kuin highlightit, että mitä siellä ollaan nostettu esiin, niin tuloksia tulee katsottua, mutta ei itse tapahtumia niin paljon. Mutta ehkä viimeisin sellainen iso major-tapahtuma, mitä tuli seurattua TV:stä vähän kuin oli itsekseen tuossa noin, niin oli Australian Openin tenniksessä, että sitä tuli katsottua muutaman matsin verran. No sä vähän otit jo tuon lätkän tuossa itse esiin, niin minkälainen suhde sun jääkiekkoon on? No mä oon ollut sellainen kaunis luistelija. Et mikään kova otteinen rivistelijä. Ei. Mulle ei ikinä sopinut lätkähanskat esimerkiksi käteen, että piti olla erilaiset välineet kuin muilla. Et mä en ole itse jääkiekkoa pelannut, mutta tietenkin niin kuin jokaisen suomalaisen kuuluu pysyä luistimilla, niin kyllä koulun luistelukokeista tuli hyviä numeroita. Pystyt kuitenkin lätkästä puhumaan. Tuleeko pelikassiotteita seurattua kotikaupungin joukkuetta? Kyllä kotikaupungin joukkuetta tulee seurattua ja on tullut vuosien varrella, silloin kun on tähän muotoon tultu, niin on käyty otteluissa. Mutta itselle se on enemmän sellaista, se on viihdettä ja se, että onko joukkue nyt sitten 12 vai toinen siellä liigan pistetaulukossa, niin sille ei hirveän merkitys ole siihen, että meneekö matsiin vai ei. Ja mulle se on enemmän sitä, että onko mulla aikaa mennä siihen otteluun. Ja silloin kun sellainen vapaa-ilta sattuu kohdalleen, niin kyllä se on käytettävä hyväksi. Mutta tällä kaudella tilanne on se, että sellaista vapaa-iltaa ei ole vielä suotu. Niin, ja sulla on tietysti viikot kotimaassa muutenkin suht vähissä tuossa kauden aikana. Mut silloin kun sä käyt hallissa, minkälainen kokemus se on käydä tuossa Iskuareenalla? Kyllä se on ollut järjestään sellainen, että tekee mieli tietenkin mennä uudestaan. Ja mun kokemukset esimerkiksi nyt täältä menneeltä viikolla jäähallista, olen käynyt sen monta kertaa tällä viikolla ja olen käynyt syömässä.
okay. lounasta, ja se on niinku, se on sellainen homma, mitä mä tykkään. Sitten myös, niinku jos menee katsoa kiekkoa, niin siellä sitten nautitaan muistakin antimista kuin pelkästään siitä noin pelistä, että koittaa yhdistää sitten monta asiaa siihen samaan, ja sen takia sinne sitten kun mennään, niin mennään porukalla ja nautitaan sitten koko tapahtumasta. Huhut kertoo, että sä kuitenkin teet semmoisen yllätysiskun tänäänkin tuohon aamulla hallille, kävit katsoa, onko äijät tullut duuniin, mikä siellä oli tilanne? Joo, siellä oli aamuhöntsät oli käynnissä ja sen verran, että näin siinä käytävällä polki pyörää, niin menisin repästä kännykät pois kädestä, koska mä luulen, että ne sykkeitä ei mittailu siinä samalla. Että sen haluaisi nähdä, että niitä ei tarvita siinä, kun poletaan pyörää. Niin jos katselet vähän vuosia taaksepäin, niin löytyykö sinulta jotain semmoisia all-time suosikkipelaajia lahtelaisesta jääkiekosta? No, jos ihan tuosta noin nopeasti tulee mieleen, pitää antaa iso tällainen roolimalli. Latvala on sellainen, kun on jaksanut ja näyttää nuoremmilleen mallia, niin se pitää nostaa esiin sieltä. Et kyllä siinä on tuollainen laji kuitenkin, niin se vaatii aika paljon kaverilta, että se pysyy noin kauan pinnalla. Ja siitä propsit. Ja sitten tulee mieleen tietenkin Jantunen tällä hetkellä, kun on ollut muutenkin vähän pinnalla tuossa noin, niin kyllä pitää vähän muistella sen pelijuttujakin, niin kyllä mä muistan sen, kuinka sähisevä ja se siellä oli siellä kaukalon sisällä, niin pitää siitä antaa pisteitä. Sama juttu itsekin. Muistan Jantusen jo Riihelän ulkokaukaloista jostain tuolta 80-luvulta ennen kuin äijä edes liigaan ja edustukseen nousi. Mites muuten Latvala kuulemma ottanut semmoisen periaatteen, että vetää saman verran leukoja, mikä on tuo oma pelinumero, sehän taitaa olla 26 ja kuulemma edelleen menee. Mulla ei menisi, jäisi ehkä puoleen väliin. Mikäs sun tilanne, meneekö? Mä ottaisin huomattavasti pienemmän pelinumeron kyllä, en lähtisi retostelemaan silleen, että sit jos haluaa alkaa testaamaan itseäni, niin vaihtaa pelinumeroa, mutta mä luulen, että ei ihan hetkeä tarvitse vaihtaa vielä pelinumeroa, etteikö 26 menisi. Pelikassa on kaivannut riveihin, että tällä kaudella vähän semmoista kylmänviileitä ratkaisija, joka pystyy pistämään kiekkoa pussiin. Ja Huu kertoo, että Lämsä mahdollisesti haluaisi testata sun kykyä tähän rooliin, kun äijä on näyttänyt, että tulosta pystyy tekemään. Ovi on siis auki, miltä haaste kuulostaa? Kyllä se kuulostaa siitä, että se on mun paikka, mutta se, että milloin mä pääsen siihen niin kuin itse tilanteeseen ja auttaa joukkuetta, niin se on vielä vähän auki. Mulla on vähän muita kuvioita mielessä, mutta mä ilman muuta otan tämän korvan takia ja otan haasteen vastaan jossain vaiheessa. Niin sähän sanoit, että sä oot enemmän vähän semmoinen taitopelaaja kuitenkin. Kyllä. Ja nimenomaan ratkaisija. Silloin kun on paikka tehdä tulosta, niin tehdään sitä. Joo, ovi on treeneihin auki, näin Huhu kertoo. Ja kuten sä tiedät, niin kotimaisen lätkästi ajat on kovat, maksukyky seuroissa on rajallinen, niin seurahan laittoi nyt sitten tässä jo ensimmäisen tämmöisen tilinauhan tulemaan fanituotteiden muodossa. Että jos tää jollain tavalla ratkaisua helpottaa, niin okei, kiitoksia. Koulutoppa laittoi tämmöistä. Ne on kuulemma ennen kaikkea nyt tässä vaiheessa lapsille, mutta... Joo, mutta... itse asiassa sopii. Poika tykkää käyttää kovasti hattua ja sitten varmaan tytölle menee paremmin tämä Pekko sitten. Joo, semmoiset siitä nyt alkuun. Kiitos. Ja mieti sitä treenitarjousta, että... Kyllä mä mietin ihan varmasti. Ja ennen kaikkea tsemppii kautta ja tuleviin kisoihin. Kiitos. Kiitos Mikko.